Cabin crew would be Samuel Dawson, first check. Pelekin. Joo, mä voin tänään johtaa tänne kohtaan. Joo. Nää sun muu lahkeas tuo. Tuskin ettei tänne jäänyt. Passi, passi. Joo, mun taskus. Mun taskus. Tuo takin taskus pois. Näin. I'll get the 2x8 International Airport. Terminal 1. Voisit säkin kyllä pistänyt takki tonne laukkuunkin. Muuten tulee tää toi villapaita noin ensin. Ja mulla passi tulee tätä keskustelua tänne sen. Nyt siksi on katsomaan tätä villapaita. Sitten me voidaan ottaa noin tässä. Welcome to Dubai. Onpa lyhyt. Lyhyt putki. Etupuolta meni. Jaa. Jääkö me ehkä tuot etupäästä tuossa? Etupäästä aina mennään kun gate arrival. Silloin ei mennä koskaan takapäästä. Niin, mut ei mennä ehkä tässä toive, vaan mä tulen tohon eteen. Toive, vaan mä tulen tohon eteen. Eli toi poinen portti. Jotain menee ihan tuolta asti. Yks kone lähti. Ai ai, keskiviikkoilta. Yhä ilta. Nyt on taskutty. Ollaan Arabien eri maateissa. Arabi-emiraateissa. Just. Sammuks toi? Sammu. Ja sammuks. Toi toinen portti ei mene, että me mennään tuonne etukautta. Ihan etukautta ulos. Kato, toi portti on alamäkeä. Kato, toi putki on tuon alamäkeä. On, kun toi on niin pieni kone. Tossa on 1, 2, 3. Ah, tossakin 4. Vähän pienempi kone. Look at the world. Mm-hmm. I am a bad guy. Nyt tulee tuo toinen portti. Päästään tosta portista kanssa ulos. Päästään myös Business 7 ulos sinne. Joo, me vedään taas yläkertaa. Liukuportaan taas ylös. Niinhän se täällä on. Niinhän se täällä on, että mennään sinne ulos. Mm.
HSBC-portti. Siinä on Dada. Nata. Ah, nyt toi lähti. Pakittaa. 22 asteen lämmintä. Huomenna me näytti joku 26-27. Niin päivä. Niin. Mennään katsomaan. Hei, meillä kestää vielä tosi kone, kun saadaan meidän matkatavarat ja ennen kuin saadaan taksi hotellille. Niin siinä on kyllä syntyä. Joo, ja kitchen, madonna, joo. Huomenna. Se lähtee ihmiset menemään. No täältä. Voidaan se istukin. Mä voin vaan siltä peffaa sopua. Täällä ei ole mitään. Huuhua! Ai saama. Oho. Olla pitänkin vielä. Miksi voit tulla? Vähän kyllä edellä. Kannas mennä. Vaihdella. Anta noin mennä eikö? Totta kai, kun on edemmässä penkissä. Kiitos. Hyvää yötä. Voidaanko sä mennä nukkumaan? Koetaan sinua herralla. Ei. Pakitus pois kodesta. Oho. Täällä on vielä. Oho, vau! Wow. Tässä on aina business class. Oi vau. Business class. Kiitos! Mama. Ai. Welcome to Dubai. Täällä ollaan jo. Joo. Mennään vielä. Mennään vaan. Ei nyt joo. Niin kun me mennään vielä yksi ilta pitkin. Mennään vielä joku portaisi. Yes, welcome to Dubai. Hirveästi ihmisiä. D7, D6 tultiin taitettuun. Täällä on viivat. Käveleks sä vai tuuks sä? Tuu mukaan. Huomisen kuvat tasolla.
Welcome to Dubai International Airport. We are arriving to Helsinki. We go to train to back journey arrivals. Meillä ei kiire, että me voidaan tässä olla. Meillä on vielä aika paljon lukuita. Kiva lento. Hieno laskeutuminen. Oli hyvä tuuli. Perätuuli, niin saatiin melkein puoli tuntia saatiin. 45 minuuttia saatiin aika paljon. Wow. Aika hyvä. Tuoltakin tulee lisää ihmisiä. Me tullaan täältä päästä nyt, en tiedä missä täällä puolen liukuhinnat. Hauska näkyy kaupunki. Siellä näkyy kaupunki. Ihan kuin taivaassa. Tää on ilta. Tässäkin on viiva, mutta tässä ei lukea, mitä liukuhinnat nää on. Mitä? Nää on tämmöset, tässä ei lukenut, mitkä firman liukuhinnat nää on. No ei Schindleriä. Se on mulle se kansi. Master plan developer. So wow. So toi on se Burj Khalifa. Junalla. Lähdetään tätä puolta. Aha, käytetään oikealle. Moinen. Tässä on junamatka ensin. Se vastintarkastus on sen jälkeen. Tää on vasta tää junamatka. Ensin juna, sit vastintarkastus. Tässä tullaan varmaan ylös. Tähän jäädään jonottamaan. Se on jäätävä. Me ei vaan mahita ekaa. Toi on niin lyhyt toi juna.
hyvä. Boarding now. Joo, kaksi kaunaa ja se on pieni juna. Joo, tässä on näin aika. Onneksi tulee. Tässä on aika monet junat odottamaan, kun sieltä tulee. Aha, nyt saa liikkuu. No, mutta voitaisiin keskittää tähän. Mä menen täältä reunasta. Pysy mun vielä. Onneksi siellä on poliisi. Mikä poliisi? Mikä se on? Liikennevalvoja? Se on vaan tämmönen henkilökunta ohjaa. Ohjaa liikennettä. Juna, lennot on ollut niin täynnä, että lennot on ollut niin täynnä. All arrivals. Yeah, it's okay. Same, same, same. All arrivals. Go other side, please. Other side. Tos pääsee community flightille. Jos on jatkolento tästä, niin tos pääsee alas. Kaksi minuuttia tulee juna. Joo, varmaan. Hirve juna. Sillä on jatkoja, että onneksi ohjaamme ja jatkoja. Jos niillä on jatkolento, niin yksi minuutti. Nyt se tuleekin. Automaatti metro. Automaatti juna. Onko toi metro vai juna? Mitä toi nimeltä? Metro vai juna? Jos se ottaa sähkön alhaat, se on metro. Jos se ottaa sähkön ylhaat, se on juna. Se on alhaat, se on metro. Eli me mennään metrolla. Automaatti metrolla. Tää viimeisen vaunuun. Please wait. Train to be ready to go. Let's pass that one. That was better. Let's get it. Doors closing. Please stand clear.
مسلك جيدا. الفيران يستعد للمغادرة إذا لم نقتدي من الاستلام الحقيقي. Please hold on. The train is ready to depart to arrivals and baggage reclaim. Me vaihtaa raitasta. Ei, kyllä tää kolme vaunuinen juna on. Tää on kolme vaunuinen metro. Pysyks tää? مسلك جيدا. Please hold on. Hold on. Ah, sorry, metro. All the mountain. Voi kova. Approaching stations, please hold on.